No niin, moi. Mä ajattelin esitellä lahjat, mitä mä sain tänä jouluna. Aloitetaan tästä, mikä on tässä ihan edessä. Tää on joku Haman kamerateline. Mä en ole varma, missä mä tulen tätä käyttää, kun mulla ei ole kameraa. Mutta enkä mä tiedä, miten tätä käytetään. Jos joku tietää, niin kommentoikaa. Kai tän jotenkin puhelimella, niin kai tän saa jotenkin. En mä tiedä. No, tämmösen. Mä sain HM:stä, ainakin mulle kerrottiin, että nää on HM:stä, niin tällaiset käsikorut. Nää on hienot mun mielestä, mut mä en oo varma tuut mä käyttää näitä, kun nää on aika isot. Ja mä en yleensä käytä koruja, muuta kuin korviksi. Mut tämmönen tunko käyttää. Sitten mä sain tämmöset Tinsulaten hanskat. Ratsastushanskat, tämmöset talvihanskat. Mun äiti sai samanlaiset, mut mä en tiedä mihin se niitä tarvii. Se ei ratsasta, mut kyllähän nää käy niinku ihan normaaleinakin hanskoina. Sitten mä sain tällaisen kaulakorun. Jouluvaarilta. Ja mun mielestä tää on hieno, vaikka mä en pidä paljon kaulakorujakaan. No kyllä mä niitäkin väliä pidän. Saan nähdä pidänkö. Sitten tämmönen todella iso pöllö. Kaulakoru. Se paino, tai niinku kokoon suhteessa se on aika painava. Koska toi, se ei paina paljon mitään. Mut sit tää on aika painava. Mutta ei niin painava, mutta se kuitenkin suhteessa on kokoonsa. Ja mä sain karkkia. Ja siinä on vielä jotain lahjapaperin roskaa ja teippiä. En oo koskaan maistanut noita. Näitä on tommosia kuusia. Voitte kertoa, jos ootte maistanut ja onks ne teidän mielestä hyviä. Sitten mä sain suklaalevyn. Tää on jotain tummaa suklaata. Mulla ei hajuu kai, mistä tää on ostettu. Katso joku Ikea Food. Siinä ainakin lukee. Tuollaista mä en oo koskaan maistanut. Jos joku on, niin voitte kertoa taas mielipiteenä, että tykkäsittekö. Ja sitten mä sain tällaisen mukin. Tämmösen, missä on Saksan paimenkoira. Tää on mun mielestä hieno. Ja näitä on ilmeisesti monta erilaista. Ja mä tykkään enemmän Saksan paimenkoirista, niin se on sitten ihan. Sitten mä sain petipatteita, tai noita lakanoita. Tämmöstä raidallista. Ja ne on hienot. Sitten mä sain hiusten kuivaajan. Ja se on tommoinen. Mä en oo koskaan niinku, jos joku on tällaista käyttänyt, niin voitte kertoa, että miten helvetistä tää mukaan sai kiilottaa hiuksia. Ja sitten mä sain myös lahjapapereita, mutta niitä mä en oikein käytä, niin mä sen ihan kortin. Sitten mä sain myös Facebookia. Mä en nyt sitä alkaa näyttää, ettei sitten ole niin paha mieli, jos ei oo saanut rahaa. Sekin tuli mun vaareilta, että sen tulee. Tollanen kasa niitä on yhteensä, jossa on toi hirveä. Toivottavasti kaikki viestitte ihanan joulun. No, näkemiin ja hyvää joulua ja uutta vuotta. Näkemiin.